Saatatte muistaa dokumentin, jonka tein parhaasta suomiräppäristä, eli Anttu Boysta. Käytin kyseisen videon tutkimiseen ja tekemiseen viikon, jotta voisin ylpeydellä sanoa, että se on mun kanavani paras video. Tänään kuitenkin aiomme palata Anttu Boyn suuremmoiseen maailmaan ja selvitämme, mitä suuri räppäri on saanut aikaan dokumentin jälkeen. Baggy. Softcars on Mikeys. Baggy. Yksi Anttu Boyn supervoimista on aina ollut uskomaton kyky vetää naisia puoleensa. Mä halusin vaan kysyä tätä varten, että niin montako eksää sulla on ollut? 36. 36 eksää. Mutta se pisin, kenka mä oon yhdessä, oli noin niinku jotain 11-12 viikkoa. Mutta onko Anttu Boyn jumalaton kyky vetää naisia puoleensa jopa hieman liikaa hänellekin? Kun mä tulin tänään pyykkituvasta, joku mummo, joka antoi aikaisemmin jokin mua ilmatteeksi, että juu. Se sanoi, että nyt on hyvä tuoksu, mä tykkään semmoisen kunnon känni äänellä. Olisiko semmoinen idea, voidaanko suudella? What the fuck? Joo, ei hyi vittu, en mä suuta mummoja. Mummon ruttuiset tissit olivat Antulle liikaa, ja hänestä tuli homoseksuaali. Olen homoseksuaali. Kai nyt tapaa itteeni, kun mä oon homoseksuaali. Mä en olisi ikään usko tätä. Anttu Boy tuli hyvin surulliseksi, kun ei voisi enää tuntea naisen lämmintä kosketusta, ja teki jotain hyvin odottamatonta. Anttu Boy tappoi naapurin mummon. Anttu pakeni mökilleen, mutta pian poliisit kuitenkin saavuttivat Antun ja ottivat tämän kiinni. Mitä? Anttu Boy oli kuitenkin viikko aikaisemmin löytänyt XXXTentacionin sänkynsä alta, joten oikeus armahti hänet. Tänään mä voin paljastaa, että X on elossa. Mä löysin hänet sängyn alla tänään, joten näytän teille. Missä hän on? Siellähän oli. Anttu Boy luuli jo päässensä pälkähästä, mutta kyseessä oli Milan Chaffin mummo, ja Chaff tekikin yllätyshyökkäyksen Antun ollessa Ruotsin laivalla. Mitä? Milan hajotti Antun näppäimistön, mutta pakeni lopulta nopeasti paikalta, kun tajusi, että Anttu on lihaksikas könsikäs, joka niputtaisi hänet helposti. Peace. Wow. Tämän jälkeen Anttu teki Milanista expose-videon. Oikeesti tää on ihan p***ataa. Milan Chaff, me hoitoo. Pysi. This case fam gang. Ja näin tämäkin suuri seikkailu päättyi, mutta Antun ongelmat olivat kuitenkin vasta edessä. Jo 420 serverille levinnyt Elon Muskin kehittämä Anttubot-tekoäly oli nimittäin tullut tietoiseksi ja alkanut bännätä ihmisiä. Miten vaan nämä Anttubot on? Ei kannata tulla sille, tai muu se bännää sut oikeasti. Se bännäs yhden pääadminin Jusun selvusta, että mitä p***a. Se on vaarainen se Anttubot, että ei kannata p***a siihen. Anttubot jätettiin kuitenkin rauhaan, koska hän sanoo hyvin hauskoja asioita. Get. Saan syövän, kun kuulen sanasta anime tai hentai. At everyone kesäkuu 2020 on ohi. Jep, nyt itken. Tästä lensi mälli. At everyone. 10 ääntä, niin Finkiller saa banni. Finkiller saat bannit 10 sekunnin päästä. 5 sekuntia, niin päästään eroon tästä homosta. Finkiller bannatty. Tähän päättyi Anttu Boy -dokumentti osa 2. Tykkää jos tykkäsit ja muista tilaa se kanava, että päästäisiin sinne 100K. Autisti tapa ittees. Autisti on aukkai. Päätä!